Tervehdys! Perjantai 13. päivä, mikä voisikaan mennä pieleen. No, eipä juuri mikään tietenkään. Muistatteko vielä sen, kun Ruotsi muinoin jahtasi sukellusveneitä ja sille sukellusvenehommalle vähän täälläkin naureskeltiin. Nauru loppui siihen, kun neuvostoliittolainen sukellusvene karautti, viskiluokan sukellusvene karautti karille Karlskronan sota satamassa ja siihen loppui tosiaan naurut, whisky on the rocks. Meillä on täällä hiukan vältelty sen sanomista ääneen, kuka mahtaisi olla taustalla Suomen ja Viron välisen kaasuputken kimpussa, mutta tietysti jo kylillä kysellään vähän niin kuin alikersantti Lahtinen, että mitä sitten luulet, keitä siellä nyt mahtaisi olla tämä suomeksi sanottuna Venäjän mainitsemisen välttely voi sinänsä olla ihan viisasta, sillä jos sanoo Venäjä, niin pitää tietysti olla valmis sanomaan, että mikä on sitten se seuraava askel. Eli tutkitaan rauhassa, mutta se nyt voidaan varmaan tässä kohtaa jo sanoa, että ei siellä mikään polttariporukka ainakaan ole ankkureillaan sitä putkea eestaan raahaillut. Onko täällä muita, joita presidenttikallopit alkavat kiinnostella jo pikkusen enemmän kuin nämä kuukausittain toistuvat puoluekannatusmittaukset? Niissähän nyt näyttäisi siltä, että sekä Ylen että Helsingin Sanomien kyselyssä kokoomus on palannut kärkipaikalle ja sitten demarit on kakkosena ja perussuomalaiset kolmosena, että aika lailla tavalliseen tahtiin maailma jatkaa, mutta ehkä suurin mielenkiinto on kuitenkin tällä hetkellä näissä pressakyselyissä, joissa niissäkin on yllättävän tasatahtisia tuloksia Ylellä ja Hesarilla, nimittäin näyttäisi siltä, että tällä hetkellä Pekka Haavisto ja Alexander Stubb olisivat kirmaamassa karkuun ja menossa toiselle kierrokselle, mutta nyt on hyvä muistaa se, että näissä kyselyissä kyllä on liikettä ja elämää ollut ennenkin ja aika usein vasta joskus joulukuun korvalla alkavat nuo todelliset asetelmat hahmottua, joten malttia nyt vaan, mutta onhan näitä kiva seurailla. Jääkiekon SM-liiga avataan ja liigakarsinat palautetaan keväällä 2025. Tämä on tietysti urheilullinen ratkaisu, mutta jotkut salaliittoteoreetikot ovat jo väläyttäneet, että todellinen tarkoitus on tässä hinata nyt sitten Helsingin Jokerit ja Kiekko Espoo takaisin liigaan. Helsingissä tietysti haluttaisiin paikallisotteluja. Korkki TV huomauttaa, että kyllä niitä saadaan sittenkin, jos HIFK järjestää itsensä mestikseen. No Tampereella taas suurin murhe on tällä hetkellä se, että pitääkö kaupunkiin rakentaa toinen areena, jos ja kun Tampereen Dynamo, eli KV, palaa liigaan. Varmaan tiesittekin, että Raipe on KV:n kasvattaja.